formulatähtemme maailmankuulu Kimi Räikkönen ja Minttu, oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Kiitos, sitä samaa. Miten te saatte yhdistettyä kiireisen formulapyörityksen ja perhe-elämän? Ei se varmaan helppoa ikinä, että totta kai mä oon aika paljon reissussa ja nyt se hieno vaimo pitää perheestä huolta, että silloin kun ei pääse mukaan, että toinen tytär on sen verran nuori, niin paljon kotona ja vaan reissussa. Tämä on se vaikeampaa kuin silloin, kun ei ollut lapsia, mutta oikein lähtee paljon, mutta semmoista se on. Minkälaista elämä on Mintun näkökulmasta? No aika samanlaista, mutta meillä on aika hyvä tiimi, että se toimii aika hyvin näin. Että hän käy töissä ja mä pidän huolta lapsista ja sitten mahdollisuuksien mukaan mennään yhdessä. Ja nyt pääsette nauttimaan yhdessä sitten Suomen 100-vuotisesta historiasta. Miten ilta jatkuu tästä? No ollaan tässä hetki juhlistamassa. Hienoa tapahtumaa. Katsotaan, että aika tungostahan täällä. Ihan hauska nähdä. Joo, aika fiiliksen mukaan mennään. Ihan kiva olla juhlimassa. Oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Jää nyt viimeiseksi illan haastatteluksi Räikkösten pariskunnalla ja nyt olemme peilisalissa. Kuulin, että tännekin Räikkösten tie jossain vaiheessa. Kyllä varmasti. Kyllä ruokapöyttien ääreen. Ruokatarjoilut järjestetään ruokasalissa ja peilisalissa ja tänäkin vuonna tämä suomalaisuus, maakunnat on teemana ja tuotteet on kaikista maakunnista. Merkille pantavaa tosiaan, että jokaisesta maakunnasta